Hello ja tervetuloa jälleen Katmin tupeen pari. GameStop on Oulussa enää viikon auki ennen kuin se lopettaa, niin tuli käytyä kattoo siellä hieman mitä hyllystä löytyy. Ja löytyi tämmönen hieno PlayStation Icons Lite, eli missä on pleikkarin nämä kaikki ikonit, tämmönen lamppu. Niin unboxataan tää ja katsotaan vähän mitä tää pitää sisällä. Ja hintaa tälle koko komeudelle kertyi siis 20 euroa 97 senttiä. Normihintahan näkyy tuossa nurkassa, eli 29,95, mutta parilla kymppiä irtos. Katsotaan vähän mitä tää pitää sisällään. Kui hieno lampun sai 20 euroa. Otetaan ylimääräiset palikat täältä pois. Ja kaivetaan tää itse lamppu. Nyt on pakkaus tyhjä. Ja jonkunlainen lirpake sieltä löytyy. Elikkä kaiken järjen mukaan tää toimii sekä paristoilla että tuota USB-piuhalla. Kyllä. Molemmat kelepaa. Mikro USB tai sitten 3 AAA-paristoa. No, ei kai siinä sen enempää. Otetaan tää täältä muovistaan pois ja katsotaan. Elikkä muoviahan tää on, niin kuin olettaa saatto. Tuolla on USB-piuhalle paikka. Ja sitten myöskin paristoilla onnistuu käyttää tätä. Eli tonne varmaan tulee sitten paristot. Mutta tässä sattuu olemaan justiin laturi lähellä, niin katsotaan saanko tähän heti valot päälle. Tosiaan tuo hieno tuohon pleikkaripelien eteen hyllyyn. Niin katsotaanpa miltä tää näyttää. Nyt pikkusen virittelyä. Ja tietenkään tätä mokkulaa siinä ei tule mukana, että tää täytyy olla sitten itellä ennestään. Noin. Ja tosiaan tämmöstä, täytyy rehellisyyden nimissä sanoa, että tämmöstä aika halva olosta muoviahan tää on. Että ei ole ainakaan liikaa rahaa tähän käytetty. Ja tuolla on nappula päässä. Eri modeja, miten nämä välkkyy ja toimii. Mutta ihan tyylikkään näköinen, ei nyt ehkä pääse oikeuksiin tällain päivän valossa, mutta pitää näyttää sitten myös, miltä tämä näyttää vähän iltahämärän valaistuksessa. Akkua tässä ei käsittääkseni ole, eli tuota, sitten jos paristot laittaa, niin näillä tämä sitten pelittää niinku ilman piuhaa. Mutta ihan kelpo ostos parinkympi ostokseksi, että en mä nyt olettanutkaan, että tämä alaosa olisi metallia ja nämä ikonit olisi mitä lasihommaa. Tämä on kokonaan tämmöistä semihalpaa muovia ja ihan hyvän näköinenhän tämä on kieltämättä. Varsinkin sitten pimeällä, ei tämä tällainen päivänvalossa ehkä oikein pääse oikeuksiin. Sittenhän tämä voi laittaa tänne pleikkarihyllyyn esille, olisiko se suurin piirtein keskellä. Eli tämmönen se on sitten käytännössä päivänvalossa tuo PlayStation Icons Light. No niin, ja katsotaanpa sitten näin pimeällä tää pleikkavalo pääsee oikeuksiinsa. Eli 3 moodia. Joko kaikki palaa koko ajan. Sitten on tää, missä ne vaihtelee todella hitaalla syklillä omasta mielestä, mutta vaihtaapahan kuitenkin välillä. Eli siinä palaa 2 koko ajan ja 1 aina vaihtuu. Ja sitten on se ehkä oma suosikki, eli kun on diskomoodi. Mutta todella hyvä ostos, 20 hintaa, ja koska pelihuoneessa täytyy olla valoja, niin laitetaan näitä Pixel Pulse-hahmoja sitten tämän kaveriksi. Mut suosittelen ostaa, jos löytyy edullisesti. Kiitoksia tästä videosta kaikille. Muistakaa tilata kanava, jos ette ole sitä jo tehnyt, ja pian tulee sitten uutta videota taas. Se on tältä erää, moro!